Minä olen Kiia, 23-vuotias ja minä olen Lappeenrannan autokillassa Volvo-mekaanikkona. Volvolla on tämä oma mekaanikko-toimintatapa, joten me otetaan itse asiakkaat vastaan, varataan itse aika, varataan kaikki tarvittavat osat, tehdään sitten tietysti toimenpiteet, huoletaan, korjataan mitä sitten onkaan ja itse sitten myös laskutetaan asiakasta. Tehdään tavallaan tämä koko asiakaspalvelutoiminta itse alusta loppuun ilman sitä erillistä työnjohtajaa. Minä opiskelin automekaanikoksi, valmistuin 2025. Viime vuonna valmistuin. Minä olen siis lukion käynyt alun perin ylioppilaaksi valmistunut. Olin ylioppistossakin vähän aikaa, mutta sitten totesin, että haluan tehdä käsillä jotain ja aloitin sitten siellä opinnot. Se oli tosi joustavaa. Minullakin oli aika erilaiset lähtökohdat kuin siellä monella muulla, jotka aloitti ihan toisen asteen opinnot suoraan peruskoulusta, niin sen pystyi muokkaamaan tosi hyvin sen opiskelun niin kuin itselle sopivaksi. Ei tavallaan käynyt mitään turhia aineita, mitkä on käyty jo, ja sitten pystyi kaiken niin kuin tarpeellisen käymään sitten siinä opiskeluohella. No Sampossa oli parasta se, että saatiin muokattua niitä opintoja sillä tavalla, että ne palveli itseään ja omaa osaamisen kehittämistä kaikkein parhaimmalla tavalla. Että ei tarvinnut toistella käytyjä asioita, mitä on aiemmin opiskellut, ja sitten saatiin kaikki ammatilliset asiat käytyä tehokkaasti. No Sampossa haastavinta oli, no tietysti minulla oli aika erilaiset lähtökohdat kuin monella muulla. Et ehkä se semmoinen sopeutuminen joissain määrin, mutta sitten toisaalta kun se opiskelu saatiin tehtyä niin semmoiseksi omanlaiseksi, niin se ei sitten oikeastaan hidastanut millään tavalla tai vaikeuttanut sitä opiskelua loppupeleissä sitten kuitenkaan. Antoi monipuoliset eväät Sampossa opiskeluun. Minä itse asiassa kävin myös kansainvälisellä oppijaksolla. Hollannissa olin kuukauden oman alan opinnoissa tai ammatissa. Ja sieltä sai kyllä myös tosi monipuolista näkemystä ja osaamista ja kokemusta siihen omaan osaamiseen ja ammattiin. No Sampossa aloittaville antaisin vinkiksi, että kannattaa mennä semmoisella asenteella, että on niin kuin valmis oppimaan ja että sieltä saa eväitä kyllä elämään ja työhön, kun vaan on oikealla asenteella siellä ja on valmis ottamaan niitä asioita vastaan. No tosi nopeatempoista, että alahan kehittyy koko ajan, kaikki sähköistyy, mutta sitten kuitenkin pitää osata myös nämä perusasiat, polttomoottorit sun muut tämmöiset ihan niin kuin ns-tavalliset autoihin kuuluvat hommat, niin on aika monipuolista. Ja tosiaan koko ajan on kehitystä, että ei tavallaan missään kohtaa ei voi osata kaikkea, että aina tulee jotain uutta. Kun vanhat asiat on saanut opittua, niin sitten on jo 10 uutta, on sit, mitkä pitäisi osata. Että ei ole missään nimessä, ei junnaa paikallaan.